Moikka. Mä oon miettinyt jo kauan, että mä haluaisin kuvata tällaisen videon, mutta mä en ollut siihen valmis. Nyt musta vihdoinkin tuntuu siltä, että mä oon tarpeeksi vahva kuvaa tämän videon ja mä oon tarpeeksi valmis sanomaan kaikki asiat, mitä mä haluan tässä sanoa. Eli mä avistan tämän koko videon mun koulukiusaajille. Ja jos teitä kiinnostaa tietää, mitä asiaa mulla on niille, niin kannattaa jatkaa tämän videon katsomista. Krista, susta ei koskaan tule mitään. Sä et koskaan tee elämässä mitään, koska eihän sulla edes ole elämää. Sä tulet aina olemaan se kaikista huonoin ja syrjityin ihminen. Me ollaan täällä muistuttamassa sua siitä. Me ei jätetä sua rauhaan. Koskaan. Vaikka me ei ollakaan enää samassa koulussa, niin kyllä me vielä keksitään keino satuttaa sua. Vaikka meitä oli noin 500 oppilasta sua vastaan, niin se ei riitä. Se ei meitä pysäytä. Toi mun koulukiusaajat varmaan haluaisi sanoa mulle. Ja varmaan tuleekin sanomaan joku päivä. Mut tiedättekö te mitä? Se ei mua enää kiinnosta. Mua ei enää kiinnosta se, mitä te musta ajattelette. Te voitte olla rauhassa sitä mieltä, että mä olen ihan ruma, paska, huora, idiootti ja merkityksetön. Se on ihan okei. Sitä mieltähän te olette ollut siitä asti, kun mä aloitin yläasteen. Te voitte kiittää ihan itseänne siitä, että te vihdoinkin saanut, mitä te halusitte. Te pilasitte mun koulunkäynnin. Nyt mä haluan vuorostaan kiittää teitä. Joten kiitos siitä, että nyt sitten mun huonon itsetunnon vieläkin huonommaksi. Kiitos siitä, että keksitte musta ihan perättömiä huhuja. Ja kiitos siitä, että saitte kaikki opettajatkin mua vastaan. Kiitos siitä, että saitte mun tuntemaan itteni maailman huonommaksi ihmiseksi koko maailmassa. Ja siitä, että mä aloin voimaan vielä huonommin. Enkä loppujen lopuksi enää pystynyt käydä koulua. Kiitos siitä, että mä pääsin 5:n keskiarvolla ulos koulusta. Ja kiitos erityisesti siitä, että näitte niin paljon vaivaa mun eteen kiusata mua. Te käytitte mun paljon aikaa ja energiaa. Te valvoitte öitä miettimällä, mitä te pystyisitte kiusaamaan mua vielä paremmin. Te teitte musta aika kuuluisan koulussa. Jokainen melkein ties mut. Mut tiedättekö te mitä? Te teitte musta vahvan. Musta tuli vahvempi teidän ansiosta. Ilman teidän haukkumista, tönimisiä, vihaisia katseita, nauroa, pilkkaamista, mä en olisi näin vahva. Mä en varmaan tänäkään päivänä osaisi vielä puolustaa itteni ilman teitä. Mä en varmaan koskaan tullut niin läheiseksi mun opettajan kanssa ilman teitä. Olisin varmaan vieläkin se ujo ja heikko pikku Krista ilman teitä. Se tuntuu hassulta sanoa, että mä oon kiitollinen teille, mutta mä oikeasti oon. Mä oon kiitollinen siitä, että kiusasitte mua 4 vuotta. Se sattui ihan törkeen paljon mua, mutta mä kestin sen ja nyt mä oon tuplasti vahvempi. Mä kasvoin paljon henkisesti sen ansiosta, mä muutuin ihmisenä parempaan suuntaan ja mä tajusin sen, että mä en koskaan halua olla samanlainen kuin te. Mä oon aina ollut kiusaamista vastaan ja nyt mä oon vielä enemmän sitä vastaan, koska mä itse tiedän millaista on olla kiusattu. Totta kai mulla tulee olemaan ikuisesti arvet mun sydämessä teidän takia, mutta ainakaan mä en unohda teitä koskaan. Te jätitte muuhun syvät arvet, jotka ei koskaan lähde pois. Te teitte musta pelokkaamman. Mä rupesin jopa pelkäämään teitä. Te saitte mut itkemään 1000 kyyneleitä. Te saitte mut pelkäämään tulla kouluun. Te saitte mut hemmetin väsyneeksi henkisesti. Ja te satutitte mua paljon paljon enemmän kuin mitä tututte koskaan tajuamaan. Mut se kaikki on mennyttä. Jos mä vielä näen jonkun teistä kadulla, niin mä en vaan kävellä selkä suorassa teidän ohi. Enää mä en välitä teistä tai teidän sanoista. Enää te ette pelota mua. Te olette satuttanut mua niin paljon, ettekä te koskaan kykene satuttamaan mua enää yhtään enempää. Enkä mä oo teille katkera. Mä en aio elää mun elämää olemalla katkera teille. Mä en aio käyttää mun aikaa siihen, että mä olisin katkera. Koska mä voin käyttää mun ajan paljon paremmin. Mut kaikesta tästä huolimatta mä en oo teille vihanen. Ja mä annan teille anteeksi. Kiitos kun te katsoitte videon, jos tykkäsitte, niin antakaa peukut. Ja hei, jos te haluaisitte tällaisia samantyyppisiä videot lisää, eli just tällaisia, että mä puhun tavallaan suoraan joillekin ihmiselle, paitsi niin kuin videon välityksellä, niin kuin mä nyt puhun mun kiusaajille, niin kertokaa se mulle ihmeessä. Mä haluaisin tässä vielä mainita sen jutun, että mut kysytään edelleenkin mun sosiaalisista medioista niin kuin oikeasti päivittäin tosi monta kertaa päivässä. Joten nyt kuulekaa tarkkaan. Mun sosiaaliset mediat löytyy aina tuolta kuvauksesta. Joka ikinen kerta ne löytyy tuolta kuvauksesta. Ei ole yhtäkään video, mistä ne puuttuisi. Joten sieltä kannattaa aina katsoa. Samoin postiasia. Jos te haluatte lähettää mulle postia, niin sekin lukee aina kuvauksessa mun osoite ja nyt tässä. Mutta jokaisessa videossa lukee kuvauksessa osoite. Ja yksi juttu, jos te lähetätte mulle postia ja te haluatte vastauksen multa, niin lähettäkää kirjekuori, osoite ja postikortti mukana, niin mä vastaan teille. Ja se, mikä on myös tosi tärkeä, on se, että ilmoittakaa mulle aina, kun te lähetätte mulle postia, että mä tiedän, että mä voin mennä hakemaan ne, koska jos mä en hakenut nyt 2 viikon kuluessa, kun te olette ne lähettänyt tai kun ne on tullut sinne postiin, niin lähetetään teille takaisin. Ja mä en voi tietää, oletteko te lähettänyt, jos ette kerro. Ja kun kysytään usein, että missä voi ilmoittaa, että on lähettänyt postiin, niin mä suosittelen teitä ilmoittaa mun videon, jonkun, ihan sama minkä video, mutta jonkun mun videon kommentissa. Koska silloinhan mulla tulee ilmoitus niin kun mun, sille, että mun puhelin sanoo bling, ja sit se lukee silleen, että joku on niin kun kommentoinut mun videon, niin sit mä näen sen niin kun heti. Koska mä luen niin harvoin mitään Instagram-direktiä tai mitään tällaista, niin sen takia mä suosittelen teitä laittamaan niin kun YouTuben kommentteihin, kun te olette lähettänyt mulle postia.
Ja tässä lukee nyt kaikki mun sosiaaliset mediat. Ja jos te ihmettelette tossa esimerkiksi, miksi mulla on 2 Instagram-käyttäjää, niin tosiaan syyhän on se, että mullahan on tämä mun Krista YouTube-käyttäjä, on se mun ihan alkuperäinen käyttäjä tai se mun ihan oikea tavallaan. Että siihen mä panostan siihen sisältöön, mitä siinä on, että mä niinku laitan kuvia ja tosiaan panostan siihen sisältöön. Ja mä laitan sinne semiusein kuvia. Ja sitten mun toinen käyttäjä, Krista Johannaa, niin se on sen takia, niin se on tosiaan sellainen käyttäjä, mihin mä en silleen tavallaan samalla tavalla niinku panosta siihen, mitä mä sinne laitan. Mä esim. Voi laittaa kuvia, missä mulla on joku filtteri, mut niin kun, tai joku esim. Koira filtteri juttu, mut sit taas tohon mun normikäyttäjälle mä en koskaan laita sellaista. Sinne tulee ehkä, niihin tulee aika saman verran kuvia. Et joskus mä laitan ehkä vaan Krista Johanna tilille kuvan, mut en Krista YouTube-tilille ja päinvastoin. Ja joo, ja kaikki mun muut, nämä sosiaaliset mediat, näitte juuri tuossa äsken. Mutta tosiaan, niin aina postiasia ja sosiaaliset mediat, kaikki lukee aina videon kuvauksessa. Muistakaa se. Mä toivon, että mä yritän toistaa itteeni, että mä en koko ajan jankkaa tästä, koska mä en jaksa. Mutta tosiaan kiitos, kun otettiin videon ja muistakaa, että ihan erokkoja, että mä rakastan kaikkia. Muistakaa tilaa mun kanava. Ja kiitos 38 000 tilaista. Ihan crazy. Mä en niin mun päivään käsitä, se on jotain niin suurta, että mun päivään voin käsittää sitä. Oh my god. Te ootte parhaita. Kiitos. Aivan näyttävästi teille. Te ootte apua parhaita. Kiitos. Mä näen ensi videossa. Moikka.